Moikka, mä oon Jenna FHR:lta ja mä oon saanut tänään vieraakseni Annan. Kuka olet, mitä teet? Mä oon tosiaan Anna Palander ja mä oon viimeinkin täällä niin kuin vaan vierailijana. Mä oon muutamina vuosina ollut täällä niin kuin näyttelijäasettajana. Mulla on ollut pyörä tälle, sillä mä oon ollut Naiset moottoripyöräilyssä kanssa. Niin kerrankin mä oon täällä vaan ihan kattelemassa tätä kalustoa, mutta tää on niin kuin kaikki mitä mä teen ja elän. Eli on moottoripyöriä, on jenkkiautoja mitä mä harrastan, on motorsporttipuoli. Mä oon ollut rallycrossi MM-kisoissa mekaanikkona ja nyt mä rakennan omia autoja. Toivon, että ehkä joku vuosi olisi omakin kalusto täällä esillä joskus sitten. En tiedä milloin. Miten sulla riittää aika kaikkeen tuollaiseen harrastamiseen? Siis sä teet ihan hirveästi. No niin, mä mietin itse välillä samaa ja mä en oikein tiedä, mikä mua kiinnostaa eniten, kun mä teen ihan hirveästi kaikkea. Mutta tässä on se, en mä tiedä, musta on vaan makeeta, että voi harrastaa, että mä itse ajan, mutta siinä on se puoli myöskin, että mä itse rakennan ne, niin sit mä tiedän, mitä mä haluan, mitä mä rakennan. Vaikka välillä se on vähän hakemista ja opiskelua, mutta varsinkin jo sitten on sille, että keskittyy supermotoihin ja sitten keskittyy motocrossiin ja sitten onkin niitä jenkkiautoja, mutta se tulee vaan luonnostaan. Mä oon harrastanut autoja ja mopoja. Mun ensimmäinen itse asiassa mopo on ollut ACS, kun mä oon ollut 15. Mä rakensin Suzuki PV. Juu, niin sen jälkeen sillä tiellä nyt ollaan tässä. Nyt vaan koko aika vähän sitten oli supermoto täällä, ehkä seuraavaksi auto. Mikä sut on saanut lähteä tällaisen harrastuksen pariin? Tämähän ei ole naisille kauhean tyypillinen maailma, mutta täällä me molemmat ollaan. Niin se on just se verenperintö, että faija on pistänyt ekan kerran motocross-pyörän selkään 5-vuotiaana, niin siitä se on sitten lähtenyt, että sen jälkeen vaan on mä oon ehkä ainoa, ketä on sille ollut niin innoissaan siinä, että mä oon tehnyt tästä ammatin itselleni ja kiertänyt maailmaa sen kanssa, mutta verenperintönä se on tullut. Se on tyypillisin vastaus näihin hommiin. Mikä sut on sit saanut jatkaa samaa rataa näin pitkään, että sä oot tehnyt tätä nyt sit koko elämässä ja edelleen? Niin, se on aika hullu ajatella kyllä. Tässä on tehty aika monta vuotta, että mitäs siitä oli 10 vuotta, kun se PVkin ollut täällä ja silti vaan rakennellaan. Mutta en mä tiedä, mitä muut me tekis. Ei mistään saa sitä adrenaliinia ja sitä, että pitää oikeasti harjoitella jotakin ja sitten oikeasti sä oot hyvä siinä jossain vaiheessa. Sitten kun sä oikeasti reenaat, niin mä oon ehkä sillä tavalla ylpeä itsestäni, että vaikka mä oon tän ikäinen, niin mä oon saanut tunnustusta naisena olemaan tällä alalla, että oikeasti osaa rakennella ja tehdä kaikkea. Niin onhan se hienoa ja siinä voi olla esimerkkinä muillekin. Ja en mä tiedä, kyllä porukka innostunut niistä mun rakenteluistakin, että ei pelkästään mä teen naisena, vaan ne inspiroituu myöskin, että okei, tää on makeeta, tää on siistiä. Niin kyllä siinä tulee se, vaikka se kaikkihan lähtee itsestä sisältä tietenkin se rakentelu, että eihän kukaan voi pakottaa mua tekemään. Että kyllä se tulee ihan omasta itsestään, mutta se, että sä näet, että porukka kiinnostuu siitä, niin kyllähän se motivoi. Kumpikin kun tässä ollaan moottoriurheilua harrastavina naisina, niin miten sun mielestä tällä hetkellä naisten asema moottoriurheilussa voi? Siis se varmasti riippuu keneltä kysytään mielipide, mutta itse se rallycross-tiimi, missä mä oon ollut, niin siis siellä on toinen nainen ollut, tai siis toinen kuskeista oli myöskin nainen, niin siinä mä arvostan sitä, että sitä oikeasti halutaan nähdä moottoriurheilun puolella, eikä siitä hyvin harvoin kyllä koen, että tulee semmoista negatiivista palautetta tai mitään semmoista, että mun paikka ei olisi täällä. Et se tilanne on ehkä ollut silloin 15-vuotiaana, kun rakensin, niin se oli tosi erilainen. Et Amiksessakin siellä oli yksi nainen mun lisäksi luokalla, tai tyttö. Mutta siis, en mä tiedä, musta tuntuu, että tää voi paljon paremmin. Täällä on naistenkin autoja rakenneltuna ja varmasti pyöriäkin on. En ole katsonut, täällä on ihan hirveästi kaikkeen kerennyt keskittyä, mutta siis kyllä mä itse koen, että kun sä teet oikeasti jotain täydellä sydämellä, niin kyllä ihmiset arvostaa sitä, olit se sitten mies tai nainen. Kyllä mä koen asian samalla tavalla. Mun mielestä edelleen täytyy ehkä tietyllä tapaa raivata itselleen se paikka. Näyttää jotenkin, että minäkin pystyn tähän. Mutta se on karissu. Varsinkin meilläkin drag racingissä, kun puhutaan, niin eihän meilläkään mitään naisten ja miesten sarjoja erikseen ole. Kuten ei oletettavasti teilläkään. On, itse asiassa motocrossissa on erikseen naisten SM-sarja. Se on nyt ihan SM-luokka, että aikaisemmin se on ollut vain naisten sarja, mutta nyt se on ihan SM-arvo. Niin kyllä sielläkin on nähty se ja naisia halutaan enemmän siihen lajin pariin ja pidetään lajipäiviä. Mutta on siinä toki siis se, että jos et sä oo tosi hyvä siinä, niin kyllä sit ihmiset on vähän silleen kyseenalaista enemmän. Mutta sit kun sä annat kaikkes, niin kuin mun mielestä kaikkien pitäisi, jos teet jotakin, niin kyllä se pitää tehdä kunnolla, eikä silleen sivun mennen toisella kädellä. Jos et sä usko omaa juttuus, niin mitä järkeä tehdä sitä? Niin, ja miksi kukaan muukaan uskos? Niin kyllä se on olit sit mies tai nainen, niin ei sillä mun mielestä mitään väliä. Se on just näin. Toihan on monen ihmisen unelma, että tekee harrastuksestaan ammatin. Miten sä oot onnistunut siinä? Siis sekin tulee verenperintönä, että meillä on oma autokorjaamo, tai siis autojen entisöintipaja, missä me ollaan keskitytty jenkkiautoihin ja englannin autoihin, niin
se on vaan tullut, mä oon kasvanut siihen. Ja sitten varmasti siinä on se, että kun sulla on se oma perhe siinä takana tukena, ne ei kyseenalaista. Ne on silleen, että miksi sä et pystyisi tehdä tätä. Niin kyllä mut on pistetty syviin vesiin myöskin tekemään hommia, niin kyllä se kasvattaa. Et sitten kun oikeasti suhun luotetaan, että mitä sä teet ja sut pistetään tekemään oikeasti haastavia hommia, niin sä pystyt kehittymään siinä hirveästi ihmisenä. Ja sitten kun sulla on se itseluottamus tehdä, niin kyllä se, että jos et sä mihinkään ryhdy oikein tekemään niin, että sä ikinä mitään saakkaan, niin kyllä se tossa pitää antaa se oma panos tietenkin siihen, että et sä saa asiakkaan luottamustakaan sillään ihan tosta noin vaan, että kyllä siihen täytyy oikeasti panostaa itsekin. Kiväthän tietää aina sitä, että uusi kausi tekee tuloa ja taas mennään eteenpäin. Ja onko sulla tulevaisuuden suunnitelmia omalla uralla? No sanotaan, että ei yhden kesän suunnitelmia, että mun suunnitelmat vie aika pitkälle, mikä on harvinaista yleensä mä elän hetkessä. Nyt mä ehkä suunnitellutkin elämää vähän pidemmälle. Tosiaan kun mä oon tehnyt, mitä nyt sanoisin, noin 8 vuotta elääkseni autoja rakentanut ja mä oon entisöinyt autoja, mä oon rakentanut niitä, tehnyt moottoreita, ollut siellä rallycrossissa ja nyt mä päätin, että nyt mä haluan keskittyä siihen mun omaan harrastamiseen. Niin tällä hetkellä mulla on tavoitteena, että mä rakennan oman auton. Mä oon vähän vähentänyt niitä mekaanikon hommia tälle vuoteen. Tänä vuonna en oo esimerkiksi rallycrossissa mekaanikkona, koska mä haluan nyt panostaa itteeni, että tavoite on se, että mä rakennan jonkun oman hienon auton ja totta kai menestyn supermotossa ja stuntissa ja kaikki, mitä nyt mä noita kaksipyöräisiä harrastan, mutta se on ehkä semmonen harrastus enemmänkin, että mä toivon, että mä menestyisin sitten jossain vaiheessa tuossa autourheilussa enemmän. Se on tavoite, mutta se en tiedä vielä mikä laji esimerkiksi. Mä haluan rakentaa nyt mun autot ja katsoa sitten, mihin se vie. Sitten kun tällaisen harrastamisen haluaa aloittaa, niin mikä on sun mielestä paras tapa siihen? Siihen on monia tapoja, mutta siis kyllä ehdottomasti se on se, että sä osoitat sen sun oman mielenkiinnon, koska vaikka mä sanoin, että on tullut verenperintönä, niin mua ei ole ikinä pakotettu siihen. Ei mulle ole annettu lenkkiä vaan, että koitapa tätä, miten se toimii, vaan mä oon itse ollut silleen, että hei mä haluaisin kokeilla hitsaamista ja hei meillä on semmoinen lokariauto, niin mä halusin aina ajella sillä alaikäisenä. Ei alaikäisenä, toi oli huono, mutta siis pihalla ympäriinsä meillä oli semmoinen pieni auto, millä me saatiin ajella ja sitten vedettiin 3 renkaalla siellä pihalla nurtsit rullalle, niin mä luulin, että siitä se on lähtenyt, että siellä on säädetty radionappuloita ja kaikkea ja siitä se on sitten mä oon halunnut mennä sinne autotalliin ja mä oon halunnut tehdä itse, mutta siis ehkä ammattina, missä mä sain sen seuraavan harppauksen, oli sitten, että menin amikseen, tein kaksoistutkinnon ja sitten siitä mä vaan menin sitten tekemään sinne meidän korjaamolle ja sitten mulla on annettu isoja vastuualueita siellä projektien johtamista ja kaikkea, niin se, että jos oot valmis henkisesti kehittymään siihen ja osoitat sen niille henkilöille, jotka voi vaikuttaa siihen, niin kyllä ne auttaa. Se on tää mun mielestä tää community, mikä on englanniksi? Yhteisö. Joo, autoyhteisö on mun mielestä semmoinen, että kyllä ne jeesaa. Että jos sä kysyt vaan, niin kyllä sieltä tulee. Mä oon päässyt kokeilemaan driftingia ja kaikkea, kun mä oon vaan sanonut, että mä haluan kokeilla. Se on hyvin usein tällaisessa jengissä se, että sä oot ihan sama, että tuut sä vait jenkkitaustasta, tuut sä mopotaustasta, drifting-taustasta, niin silti yhteisön sisällä, vaikka laji olisi eri, niin kaikki tekee sitä samaa asiaa kuitenkin. Että ollaan valmis, että jenkkiharrastaja voi arvostaa myös niitä euroautoja ja toisinpäin. Että se vastakkainasettelu ei ole enää niin vahva kuin mitä se on joskus ollut. Että sun on pakko valita yksi, vaan sä voit tehdä ihan kaikkea ja kaikki soljuu keskenään. Just niin, mä oon ihan samaa mieltä, että se on ehkä ollut ennen se, että kun sä oot jenkkiautoharrastaja, niin se on tämmöinen stigma, mutta ei se mun mielestä enää nykyään ole silleen, että kun kaikkihan tekee sitä samaa hommaa, niillä on vaan eri autot mun mielestä. Se on just näin mun mielestä. Mitäs sitten, kun näistä sun touhuista kiinnostuu, niin missä sun tekemisiä pääsee seuraamaan? Mulla on tällä hetkellä kaikki somealustat mun mielestä hallinnassa. Mulla on YouTube, Instagram ja TikTok. Mulla on about 50 000 seuraajaa kaikilla. Kaikki löytyy nimellä Anna Palaa. Anna palaa!